Mun synnyinmaa on Filippiini. Olen itse syntynyt Filippiineillä 2003. Sairastin 2 kertaa 2003-2004 keuhkokuumeen ja jouduin jopa sairaalaan. Ja samana vuonna minut adoptoitiin 2003-2004 Suomeen. Olin todellakin kekseliäs vilkas lapsi ja keksin omia haaveita ja unelmia miksikö musta tulisi isona. Olin todellakin kekseliäs ja leikkikäs tahtoinen lapsi. Leikin omia mielikuvitusleikkejä. Olin muskarissa 2 vuotta. Sitten 2009 vuoteen asti olin päiväkodissa. Ala-asteella oli ihan kaikki hyvin. Sain jopa kavereita. Olin nauhavainen, olin iloinen ja leikin monenlaisia leikkejä koulukavereiden kanssa ulkona välitunnilla. Olin jopa oppiaineista kiinnostunut ja jopa historiasta. Se oli mielenkiintoista, mutta 8-luokalla tapahtui jotain, mitä en tiennyt. 8-luokka-aikaan aloin oireilemaan jollain oudolla tavalla. Sain jopa kohtauksen, joka vei minut sairaalaan. Ja siihen aikaan ei tiedetty, että mikä mulla on. Mutta nyt sitten tässä aikuisena oli jo tietoon, että se oli joku semmoinen tikmuotoinen velttouskohtaus, joka toi sen kohtauksen pintaan. Ja nyt tässä aikuisena on nykinoita ollut aika monenlaisia. Ja silloin 8-luokka-aikaa, niin mulla oli kyllä silloin joitain semmoisia tik-oireita, eli nykimisiä, ja ne olivat vain piilossa. Sitä ei vaan tietty, että on niitä nykimisiä. Aurinkokukanauhan kanssa on turvallista liikkua, kun ihmiset näkee, että jollain on joku vamma tai sairaus tai oireyhtymä. On myös ollut kipuja ollut ton tik-oireilun takia ja on edelleenkin. 8-luokan jälkeen ja sen kohtauksen jälkeen, eli velttous-tik-kohtauksen jälkeen, niin kaikki muuttui silleen, että olin tosi ahka, olin pelokas, taistelin mielenterveyttä vastaan, eli ahdistumista vastaan taistelin, ja oli hankala olla itteni kanssa ja hyväksyä itteni sellaisena kuin mä oon. Nykyään aikuisena mä pystyn jollain tavalla kuitenkin hyväksymään oman tilanteen, että mikä tilanne mulla on päällä. Ja aikuisena on tullut esiin isommin nämä tik-oireet, eli nykimiset esiin. Ne voivat olla motorisia, äänellisiä tai joku liikesarja, mitä ei halua tehdä kehossa. Tik-oireet jollain tavalla tuo kipua elämään, mutta se pitää vaan hyväksyä ne tik-oireet. Niitä ei tarvitse kestää, niin voi keksiä ja löytää ratkaisun, miten lailla niitä hillitettäisiin ja saisi helpotusta siihen tik-oireiluun. On olemassa reissilelua, on olemassa kuulokkeita esimerkiksi töissä, jos on liian kovia ääniä. Ja on ollut levottomuutta tik-oireiden kanssa ja mitä niitä kaikkia on. Mutta en ole koskaan menettänyt toivoa, että pystyisin moneen asiaan.